Silencesista. Steffa Rosina yrittää myöskin siitä Silencesista ohi. Ei löytynyt sieltä paikkaa. Tässä menee Seifart sitten. Oikaisee oikein roimasti. Mutta niin tekee myöskin Jaap van Lagen. Lagen osuu siihen Blekemolenin takakulmaan. David Silenskin saa vähän kyytiä sinne taakse, mutta pystyy kuitenkin jatkamaan. Martti Ragginer, joka siihen osuu, ja sitten Ragginer jää siihen radan varteen, ja sieltä tulee sitten David Silencen tiimikumppani Patrick Huisma.